Niin, se on Jonttum Loks täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, nää on tosi kivat nämä VR-lasit. Kannattaa hankkia. Joo. Näillä mä olen nyt sit vähän niinku kattonut YouTube-videoita ja vähän sen ja sit mä olen niinku pelaillut Bulletstorm peli nimistä näillä. Aika hauskalta tuntuu pelata meidän laseilla. Että joo, miksei tää nyt tarkene. Tai siis tarkenna. En tiedä. Joo, mä oon lähdössä tonne keskustaan kohta ja... Joo. Kyllä mä tykkään tästä VR-laseista. Kannatti hommata tai tilata. Hauska tolle VR-lasit. Oho. Mikä se oli? Ei nää kameroi ei haluta ennä. En mä tiedä miksi. Ja mä vähän niinku vuokkasin vähän niinku huonekalujen järjestänyt niinku varmaan näkyy taas vähän. Ja sänky on tuolla taustalla. Oho! Tai nyt tiistaina varmaan vaihdaa lakanat. Eli huomenna. Taksikortti. Pankkikortti. Tarvin tänään. Ajattelin ostaa jäätelöjä yhden jutun kaupasta. Herkun. Eli suklaa. Sipsiä. Joo, tosi hyvin. Nukuitta kello 23.30 ja 8.30 välisenä aikana, no nukuin kyllä. En tiedä. Nää puhelimitta uni jutun ja sitten mitta mun kävelyn. Varmaan pyöräilynkin, jos mä pyöräilisin ja... Ja juoksu. Ja sit se mittaa mun painon. Ja en mä tiedä, miten se toimi, mutta... Sitten se mittaa mun syke. Varmaan verenpaine, jos mä voi en muista, mut joo. Ai niin joo, ohjain vois laittaa lataukseen. Siinä aion kun olla reisussa. Kun mulla on toinen laturi, mulla on kaikki laturi käytössä. Ihmeellistä. Ei lato.
Täällä ottaa toistaiseksi. Siinä se ottaa. Miltä tuntuu, kun neillä on vielä viimeinen kuukausi ja sitten elokuun alkaa, niin koulut alkaa. Joudutte koulupenkeille taas elokuussa tai syyskuussa tai elokuussa. Mun alkaa tämä viikon jälkeen kesälomani. Eli mun alkaa 8. päivä heinäkuuta loma. Joo. Oho. Nyt se varmasti meni nukkua. Vanha IPL näytys. Mistä latauksen, mutta laitetaan varmasti, kun tullaan. Tai siis tulen, kun tulen. Ai niin jo, ilman hattua ei voi mennä lähteä minnekään. Mä olen aamupalan syönyt. Joo. Mä ajattelin lopettaa tämä video tähän. Hyvää heinäkuu ensimmäistä päivää kaikille ja niin poispäin. Se on moi.